Hirveä hampaton läskön täällä nyt maistelemassa poron pipanoita. Ja tällaisia kyseessä. Kahta erilaista poron pipanaa, joten otetaanpa tästä vaikka tämä lakritsarusina ensiksi. Aika pipanolta tuoksahtaa. No, maistetaan. Tämähän on oikein herkullista pipanaa. Tämä saa kyllä 4,5/5. Kerranpa sitten tämmöstä salmiakki-rusina poronpipanaa. Mitään pahalta tuo. Tämä ei ihan niin hyvä ole. Ja tämä paha ole ihan maistuvaa tämäkin. Tämä voi saada 3,5/5. Kyllä nuo syötyä tulee. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni megavisa. Oi, tekemä se hyvä. Noin, olkaahan kiltisti kaikki. Se on morjes.